Englannissa on olemassa tämmöinen menneen ajan konditionaali ja tutkitaan nyt vähän sitä, että mitä se tarkoittaa ja miten se muodostetaan. Tämä menneen ajan konditionaali on tämmöistä menneisyyden jossittelua. Eli mietitään, miten asiat olisi voinut olla. What would you have done in the same situation? Mitä sinä olisit tehnyt samassa tilanteessa? I would have helped my friend, of course. Olisin auttanut ystävääni tietenkin. Jos tarkastelet noita alleviivattuja punaisella olevia englanninkielisiä lauseita, niin huomaat niistä muutaman yhtäläisyyden. Niissä on molemmissa would, niissä on molemmissa have ja lisäksi niissä on molemmissa kolmas muoto tuosta pääverbistä. Muistathan, että kolmas muoto tarkoittaa säännöllisillä verbeillä ed-päätteistä muotoa, kuten esimerkiksi tuo helped tuolla. Ja epäsäännöllisillä verbeillä se on sen verbitaulukon kolmas ja viimeinen muoto. Would have on siis tämän menneen ajan konditionaalin apuverbi. Ja tässä rakenteessa tuota have-verbiä ei tarvitse taivuttaa, eli se pysyy aina tekijästä riippumatta tuommoisessa samassa muodossa. Tuon would havein tilalla siellä lauseessa voi olla myös joku näistä. Could have plus kolmas muoto, mikä tarkoittaisi, että olisi voinut. Should have ja kolmas muoto, mikä tarkoittaa, että olisi pitänyt. Ja sen synonyymi ought to have. Ja sitten might have plus kolmas muoto, olisi saattanut. Näitä kaikkia voit siis käyttää tuon would havein tilalla tässä menneen ajan konditionaalissa. No, toisinaan päälauseen perässä voi olla myös if-konjunktiolla alkava ehtolause. Eli sanotaan ensin päälauseessa jotakin ja sitten se jatkuu vielä sivulauseella siihen perään. Silloin tapahtuu seuraavalla tavalla. Päälauseessa pysyy edelleen se would have ja kolmas muoto, kuten äsken todettiin. Eli esimerkiksi I wouldn't have got good grades. En olisi saanut hyviä arvosanoja. Ja sitten kun se jatkuu sivulauseella, if-lauseella, niin if-lauseeseen täytyykin laittaa plusquamperfekti aikamuodoksi. Eli sinne ei saa nyt laittaa näkyviin sitä would havea. If I hadn't studied hard, jos en olisi opiskellut kovasti. Ja muistat, että plusquamperfekti muodostettiin had apuverbin avulla, eli had ja kolmas muoto. If-lause voi olla myös ensin, ja sääntö pysyy edelleen ihan samana, eli if-lauseeseen laitetaan plusquamperfekti. If I had had enough money, jos minulla olisi ollut tarpeeksi rahaa. Ja huomaa, että silloin kun on näin päin, että sivulause on ensin, niin nämä erotetaan toisistaan pilkulla, mutta muuten ei. Ja sitten jatkat päälauseella I would have traveled to Canada. Olisin matkustanut Kanadaan. Ja siinä olisi sulle se päälause sitten perässä. Ja siellä näet nyt ne kolme osaa, would have ja kolmas muoto. Näin toimii siis menneen ajan konditionaali ja if-lauseet.